tultiin Jukan kanssa tänne Hollywoodin, ette ikinä arvaa. Siis te kaikki pidätte sitä ihan myyttinä, niinku mielikuvitus oliana, mutta nyt me todistetaan, että se on aito. Tää on niinku Loch Nessin hirviö, kaikki muukin tommoset Bigfootit ja muut kummaajaiset, mutta tää on oikeesti olemassa, me ollaan nyt löydetty se. Se on HP. Hannu Pekka. Vähän se on täällä aliravittu, kun se on yksin jos täällä mettis, me, mutta... Chicken wing. Äkkiä kun me viedään se tonne paikalliseen ravintolaan, niin kyllä on taas Amerikka. Suomalainen rehevöitynyt hyvässä kunnossa oleva mies. Tää on se kuuluisa nilkka. Muistatte mopohypyn? Tää meni kolmesta kohtaa niinku ping pada pung. Snack crackle pop. Jalka sojatti täällä näin. Ja mikä se olikaan se laini siinä vaiheessa, kun sä olit ensin ihan tuskissa, mutta sitten kun se ambulanssikuski pisti sulle vähän morfiinia vereen, niin mitä sä sanoit? Mä sanoin, että onko tukka hyvin? Joo, mikä on hyvin tärkeää, että kuitenkin tehdään niinku viihdeohjelma. Sitten täältä päästään, ei mennä sinne. Joo. Tämä on vielä niinku se salaisuus, mikä ehkä paljastetaan sitten myöhemmin. Täällähän me nähdään maskuliininen, tää on niinku oikein muotoutunut rintalihas. Mitäs tähän on sattunut? Tää on kans pitkä arpe. Se oli suoraan. Miksi se tuolla lailla? No, se jostain syystä niin se jäi vähän törrölle. Se meni tuossa vuosia takaperin, niin rikki poikki, bum bada bing. Ja sitten kun se korjattiin, niin se jäi vähän tolleen törrölle. Täällä on tällaiset tuuletusreijät. Ilmanvastus on paljon pienempi kuin menee suoraan pään sisällä. Kyllä. Saa tuuletettua hyvin nuo aivot aina. Joo. Mikäs tässä on? Tässä on niinku neljä jätkää ja sitten on tuo Eedi. Onks tää niinku me ja sitten me ollaan ihan ässiä? Kyllä. Yes. Jarppi sellaisena karaoke-miehenä, niin Jarppihan on pataässä. Jatka on niin rakkauden valtias, niin sä oot toi Hertta. Mä oon niin timanttinen, niin mä oon toi timanttijätkä. Ja sitten... Jarno on niin ristiriita. niin, Jarno on toi ristijätkä. Kukas tää on sitten? No se on tavallaan niinku, se on toi Jussi ED. Jussi Timantti. Se on se Pohjanmaan juttu, kato. Joo, mutta ei mitään. Semmonen kaveri tää HP on. Joo. Ja kyllä se on niinku nyt todistettu, että se on ihan oikein. For real.